Veteraani-ikäiset kaksipyöräiset pääsevät näytille Lahdessa. Tänä viikonloppuna avattavasta moottoripyörämuseosta ja sen yhteydessä toimivasta ravintolasta odotetaan kaupunkiin merkittävää matkailukohdetta. Tulevana kesänä museon ympäristössä on luvassa kymmenittäin erilaisia tapahtumia. Eli kun tästä painaa, niin tässä on tällainen ihan täysin mekaanisesti toimiva äänitormi. Jari Huovinen toimii oppaana viikonloppuna Lahteen avattavassa Suomen moottoripyörämuseossa. Veteraanimoottoripyörien harrastaja on huomannut, kuinka moottoripyöräilyn suosion kasvu näkyy myös lisääntyneenä kiinnostuksena vanhoihin laitteisiin. Ne on niin yksilöitä, että se on niinku se hienoin siinä, että ne kaikki on niin erilaisia, että ne ei ole näitä nykyajan muoviluoteja. Tämä on Suomen armeijalle kehitetty malli, missä on moottorikelkan moottori. Moottoripyörämuseosta ja sen yhteydessä olevasta ravintolasta odotetaan merkittävää matkailukohdetta Lahteen. Tavoitteeksi on asetettu 40 000 kävijää vuodessa. Hanke tuli maksamaan noin 600 000 euroa, josta iso osa on saatu sponsoriyrityksiltä. Moni epäili, tuleeko valmista koskaan. Hankkeen Primus Motor ei. Hieno homma, että tämä on nyt vihdoin tässä. Tämä on ollut aika rankka rypistys ja varmasti yleisö ei tule pettymään, kun tänne tulee. Hyvät fiilikset. Kyllä tämä 4 vuoden urakka on siitä suunnitteluvaihe, mutta itse rakennus aloitettiin viime toukokuun alussa. Että pikkasen yli vuosi meni sitten, kun oikeasti rykästiin tämä pystyyn. Lähes 100 museopyörän ohella vetonauloja tulevat olemaan tapahtumat, joita kesälle on luvassa jo yli 50. Ensi viikolla ajettavissa näytösajoissa kaasuttelee muun muassa elävä legenda Tepi Länsivuori, jonka käyttämää kalustoa löytyy myös museosta. Tässä on 2,5 ja on 3,5 ja maahoita molemmat. Tietystihän nämä on vaikeita ajaa verrattuna nykypyöriin, koska joositukset ja rungot on erilaisia. Mutta sen aikaisesti nämä oli huippulaitteita. Mutta sieltä ei paljon esille.